Tervetuloa seuraamaan minun ensimmäistä tätä lifestyle-blogipäivitystä. Mä en ole vielä keksinyt tälle blogille nimeä, mutta enköhän minä sen kohta keksi. Ja te olette varmaan löytänyt tämän videon, kun täällä on jo nimi. Eli tää on tällainen lifestyle-blogi, eli mä tässä annan teille vinkkejä, kuinka elää terveellisesti ja syödä hyvää ruokaa. Tämä minun blogi keskittyy nimenomaan ruokaan ja tällaisen minun ehkä vähän lihavahkoon ruokailutyyliin. Joo, mun pitää nyt vähän puhua tälleen hiljaa, koska on kello jotain 3 yöllä ja mun tällainen hieno ruokailullisesti hieno päivä on päättynyt. Nyt niin kun, joo, siellä on mun veli. Mä tulin mun veljen huoneeseen kuvaamaan, koska pitää olla hiljaa. Mun vanhemmat nukkuu mun oman huoneen vieressä huoneessa. Mutta joo, tänään oli todella hyvä ruokailupäivä niin mä aloitin päiväni, menin tonne Piikkiin. Se on tällainen seinäjokilainen paikallinen ruokapaikka, mistä saa monenlaista herkkua buffet-tyylillä, eli saa pizzaa ja jätskiä ja hampurilaisia ja salaatteja ja kaikkea sellaista mukavaa. No mulla oli vähän kiire siinä, myös otin sieltä pelkästään muutaman pizzapalan ja sitten sellaista salaattia, niin sillä ei kovin hyvin nälkä lähtenyt, mutta kuitenkin jaksoin sitten malttaa odottaa seuraava ateria, joka sitten tapahtuikin tuolla Alavuden niin tuurin keskisellä. Siellä on sellainen erittäin hyvä grilli, mistä saa isoja juustoaterioita ja muitakin tällaisia roskaruoka-aterioita, jotka niin kuin, niillä saa elää pois noin isoja ja halpoja. No minä sitten vedin siitä ranskalaista naamaa ja purilaista peppuun, niin kyllä nälkä lähti. Mutta sitten palasin takas Seinäjoelle illalla ja tuli taas vähän nälkä, niin sitten päätin tuonne Mäkkäriin mennä. Sinne menin sitten ja tilasin sellaisen, mikä se nyt oli tämä, tällainen McWrappi, crispy chickenillä ja salsa, joku sellainen shitti siinä oli messissä, että se oli ihan herkullinen ateria ja sitten sen lisäksi on tänään syönyt yhden jättistuutin ja levyllisen Oreo-suklaata, jota voin suositella kaikille. On keskisellä vielä ainakin tämän viikonlopun alennuksessa, että jos siellä käy, niin saa 2 levyä 3 eurolla, että kannattaa siellä käydä. Mutta joo, mä taidan vähän tästä lopetella sitten tähän, että joo, hyvää yö. En tiedä milloin tämä katsotte, mutta minä menen nyt nukkumaan. Hyvää yötä ja seuraavaan jaksoon. Hei!